hyvää lauantaita. Täällä sitä mennään taas munamankelilla sotkien. Joo. Tämmöisissä näkymissä. Lämmintä kesäsadetta on, ei haittaa mitään, ihan hyvä vaan. Ainoa vaan, että tämä puhelin ei välttämättä tykkää siitä. Tuolta kun tulee lämmintä kesäistä pisaraa, niin ihan mukavaa. Virkistää kivasti. Joo. Mutta palataan vielä jossain kohtaa tämän lenkin aikana. Tässähän minä onkin 2 vuotta sitten Topikatille niitä kaloja. Joku varmaan muistaa senkin videon. Tauko paikalla. Jokohan toi kohta salama iske päähän, kun on vähän sen näköinen tuo taivas. Nimittäin jyrähteli tuossa aikaisemmin. Kun ollaan vielä tämmöisellä aukkeella alueella, niin... No, jos osuu, niin sitten osuu. Sitten tätä videota ei varmaan YouTubessa näy. Joo, höpö höpö. Siellähän on muutama rento ruusu. Tämmöisissä tunnelmissa täällä mennään jossakin päin kaunista Suomen maata. Siitäpä se taas lähtee. Iloisesti. Siitäpä olisi lähdössä tämmösiä tuotteita tuonne. Mikäs tällä jaksella? Hyvin. Ai ai, uuden sadon perunaa, vilhelmiä ja sinaappia ja vähän chötpullaria, tomaattia, paprikkaa. Tämmöset kokkaukset tällä kertaa. Nää lauantaa illalle. Joo. Joku kommentoi edellisten videoon, että minä olen kuulemma lihonut. No, tässäpä on sitten lääkettä siihenkin hommaan. Ei varmasti pääse laihtumaan. Edes tuon 27 kilometrin pyörälenkin jälkeen. Ja voita siinä tietenkin. Tämmöset evät täällä. No niin, ja tästäpä se lähtee lettujen paisto käynnistymään pikkuhiljaa. No niin. Minä en ole sitten mikään pro tässä hommassa, että mielenkiinnolla odotettu, että minkälaista tullaan. Ensimmäinen kääntö. Menneekö ihan päin persettä? Se selviää ihan näillä sekunneilla. Jotenkuten. Ei täydellisesti, mutta ei ihan huonostikkaa. Seuraava potilas. Joo. Tämä nyt oli arvattavissa. No, kääntyhän se melkein kokonaisena kuitenkin. Ei se nyt niin älyttömän kaunis ole, mutta ai että kun tämän tuoksun voisi välittää sinne ruudun toiselle puolelle.
vielä ei ole tekniikka ihan niin pitkälle kehittynyt, että semmonen jos osikki, niin arvatkaa vaan, tulisiko piereskelyvideota. Kahvetta. Viimeisestä tuleekin tämmönen jättikokoinen. Joo, ulkonäkö ei ole nyt mikään paras mahdollinen, mutta kahtokkaapa ihmiset tätä. Ai ai, tämä se on parhautta. 5/5. Kahvi sitä hörppy. Kyllä. Ei sillä ulkonäöllä niin väliä, kunhan maku on kohdillaan. Eikä tähän voi muuta sanoa kuin sen perinteisen näihin kuviin ja tunnelmiin.